Ensimmäisenä puhujana meillä on Piisma Teemu Laajasalo. Ole hyvä, Teemu. Tuohon tähän vaikkaan. Kiitoksia ja ennen kaikkea suuri kiitos kutsusta. Onpa mukavaa olla täällä ja oikein hyvää iltapäivää teille kaikille täällä paikan päällä ja siellä ruudun toisella puolella. Mä oikeastaan haluan aloittaa myös kiitoksilla, ei pelkästään kutsusta tänne, vaan myös kiitoksilla siitä työstä, jota tämä porukka tekee. Mä ajattelen, että jos maailmasta on tarkoitus tehdä parempi, niin te olette kyllä niin kuin oikeassa virassa ja oikealla asialla. Jokaisessa päivässä ja jokaisessa hetkessä, kun teette omaa työtänne, niin lähtökohtaisesti siitä kai seuraa jotain merkittävää sitten yhtäältä lähimmäiselle ja toisaalta tälle yhteiskunnalle sinällään. Mua pyydettiin puhumaan vähän ikään kuin nuorista ja millä tavalla niin kuin mihin nuoret uskovat tai mitä nuoret niin kuin kaipaavat ja oma tausta on se, että mä oon oikeastaan aloittanut tämän kirkollisen hommani tekemällä ensimmäiset vähän laskentatavasta riippuen 12-15 vuotta nuorisotyötä. Ja sen takia mä ajattelen, että on hyvin vaarallista ruveta sanomaan, että mitä nuoret niin kuin ovat tai uskovat tai toivovat tai kaipaavat, koska silloin tulee aina niin kuin toinen näkökulma, kun puhuu heidän puolestaan. Mutta viimeisten muutaman vuoden aikana, kun me ollaan oltu näiden niin kuin päällekkäisten kriisien keskellä, meillä on tätä jatkuvaa ilmastoahdistusta ja sitten meillä oli kulkutautiahdistusta ja nyt on jo sodan huolta ja näin, niin me ollaan kirkossa aika lailla yritetty ymmärtää, että mitenköhän nuorilla menee ja mitkä tavallaan niin kuin heidän voimavarat ja toiveensa ja kaipauksensa on näiden ikään kuin päällekkäisten omituisten aikojen keskellä. Ja mä käytän tämän mun puheenvuoroni oikeastaan sillä tavalla, että mä nostan kolme sellaista teemaa tai näkökulmaa, jotka mun mielestä näiltä nuorilta on kuulunut. Ja mä luulen, että oikeastaan tämä tavoite olisi se, että tämä ammattilaisten väki, joka nyt tätä esitystä seuraa, voisi ikään kuin omassa päässänsä kysyä, että pitääkö tämä paikkansa. Onko niin kuin oman työn näkökulmasta nämä kolme asiaa sellaista, jotka ehkä nuorten niin kuin piiriin voisi kuulua tai nuoret voisi kaivata ja toisaalta, jos nämä on totta, niin mitä se käytännön tasolla meidän niin kuin arkisen työn kannalta tarkoittaisi. Kolme asiaa, jotka mun käsitykseni mukaan jotenkin nuoren niin kuin hyvinvoinnille olisi välttämättömiä tai jota he ikään kuin kaipaisivat, ovat turva, toivo ja armo. Siis turva, toivo ja armo. Ja vaikka mulla on nyt nämä virkavaatteet päällä, niin mä sanon, että nämä on tavallaan niin kuin jotain sellaisia, jotka mun käsitykseni mukaan ovat ikään kuin maailmankatsomuksesta riippumattomia kaipauksen kohteita. Eli näihin ei tarvitse välttämättä ikään kuin, niin kuin sisällyttää jotain erityistä maailmankatsomusta, vaan mä ajattelen, että nämä on jotain sellaisia, jotka toistuvasti on tullut esiin. Turva, toivo ja armo. Ja mä ajattelin, että ehkä tuolla tavalla niin kuin pedagogisista syistä, niin mä voisin sanoa jokaisesta semmoisen pienen storin ja yrittää sitten kiteyttää, että mitä ikään kuin sen storin pohjalta tästä kyseisestä sanasta tai teemasta voisi sitten ehkä ajatella tai ymmärtää. Turva. Noin 15 vuotta sitten kävi sellainen tilanne, että mä jouduin yhden vuoden aikana lentämään 110 kertaa Kokkolaan. Ja kaikki rakkaus Kokkolaa kohtaan, mutta jos käy 110 kertaa vuoden aikana Kokkolassa, se muuttaa ihmistä. Ja se muuttaa ihmistä myös niin kuin sillä tavalla, että mä opin, että se on jännä juttu,
että lentokoneet eivät tipu. Nimittäin siinä lennettiin alihankkijalla, joka oli siis sellainen pieni propellikone, joka aina silloin tällöin syysmyrskyssä otti aika reippaasti sivutuulessa sellaista niin kuin heittoa. Ja sitten se niin kuin oppi, että aika jännä juttu, että nämä niin kuin menee ylös ja alas, mutta näin selvästikään tipu. Ja seuraavana sitten kesänä, kun tämä episodi oli takana, niin me oltiin pienen perheen kanssa. Meitä oli silloin siis vaimo ja vasta yksi lapsi. Ja me oltiin silloin sitten vaimon ja tämän ensimmäisen lapsemme kanssa, joka oli siis silloin puolitoistavuotias, Etelä-Saksassa viettämässä kesälomaa. Ja siellä teimme tämmöisen pienen lentoretken. Eli idea oli siis se, että menemme kahden kaupungin väliin ja lento on noin 45 minuuttia. Ja kaikki, jotka on lentänyt puolitoistavuotiaan lapsen kanssa, tietää, että sehän on hirveetä. Ja siihen pitää varautua kunnolla ja mä olin varautunut. Mulla oli siis kirahveja ja rusinoita ja kirjoja ja kaikkea mahdollista, mutta jotenkin kävi niin, että tämä 1,5-vuotias pieni tyttö oli siis niin väsähtänyt tai hermostunut, että ennen kuin kone oli edes lähtenyt rullaamaan, niin kirahvit oli heitelty ja rusinat oli syöty ja kirjat oli luettu tai jotenkin. Ja hän siis itki aivan niin kuin uskomattomalla tavalla. Mikään ei mennänyt auttaa. No sitten kone jossain kohdassa lähti. Aika nopeasti huomattiin, että tämä heiluu aika reilusti. Tuo heittoisaa lentosäätä. Ja mä sitten tämän Kokkola-kokemukseni johdosta pystyin sitten heti sanomaan vaimolle, että nämä ei tipu, kato, että ei ole mitään hätää, että nyt mennään vaan eteenpäin. Ja keskityn siihen, että se niin kuin pieni tyttö siis potki sitä edellä olevaa niin kuin penkkiä ja huusi ja kiljui. Ja mä en niin kuin mennyt millään, ei mennyt rauhoittua. Ja heilutin ja heilutin. Ja samaan aikaan sitten heittoisa lentosaisin kuin jatkui. Ja sitten se meni sellaiseksi, että hetken kuluttua kapteeni sanoi, että nyt valitettavasti tilanne on sellainen, että kenttä on suljettu. Eli se, minne me ollaan lentämässä, niin se on suljettu. Ja se, mistä me ollaan lähdetty, niin se on myös suljettu. Että nyt me etsitään sitten ikään kuin varakenttä. Ja kone sitten jäi pyörimään. Käytännössä se tarkoitti siis sitä, että tavarat meni ylös ja alas ja ihmiset sitten huuteli siellä ja jälleen kerran mä sanoin, että kato, nää ei tipu, että mä oon siis tää on niinku opittu juttu ja ikävää voi olla, mutta nää ei tipu ja yritin heiluttaa. Jossain kohdassa sitten kävi niin, että kuului semmoinen kova pamahdus. Ja se koko kone meni pimeäksi, eli siis kaikki niin kuin valot meni sieltä, niin ja kun me lennettiin siis sellaisessa tummassa pilvessä, niin se meni todella myös pimeäksi sitten siis se koko kone. Ja sen jälkeen, kun se pamahdus oli kuulunut, niin tapahtui semmoinen, niin kuin, ja mä en, kun en ole ammattilainen, mä en tiedä, että mikä se oli, että oliko se niin kuin metrejä vai kymmeniä vai satoja metrejä, mutta oli semmoinen niin kuin vapaa pudotus ja tuntui, että se ei niin kuin lopu ollenkaan. Ja se on jännä juttu, että sillä hetkellä niin tuli semmoinen hetken hiljaisuus ja sitten sen jälkeen ihmiset huusi niin kuin suoraa huutoa. Että se aivan siis suoraa. Ei sellaista huutoa, että voikohan tässä käydä huonosti, vaan sellaista, että nyt me kuollaan huutoa. Ja se on jännä juttu, että juuri sillä hetkellä, kun tämä huuto tapahtui, niin juuri sillä hetkellä mä huomasin, että vihdoin viimein tämä pieni vauveli nukahti. Eli niin kuin hänen näkökulmastaan vihdoinkin oli niin kuin riittävää heilutusta, joka oli sanonut. Ja mä kerron tämän sen takia, koska mä ajattelen, että siinä on jotain kauhean liikuttavaa ajatella, että pienen lapsen näkökulmasta on olemassa joku paikka, jossa sä voit kokea sellaista turvaa, että vaikka se koko ympärillä oleva maailma on siis niin kuin katoamassa ja häviämässä ja kuolemassa. Ja sä voit ikään kuin nukahtaa sen. Ja mun yksinkertainen kysymys on se, että mikä on se yksi paikka tai tapa tai ikään kuin mielen sisäinen ajatus tai fyysinen turvapaikka tai henkilö, joka voisi ikään kuin tämän tarjota niille nuorille, joilla tällä hetkellä menee kaikkein huonoiten. Koska mä ajattelen, että se on tavallaan niin kuin se yksinkertainen juttu, että jos ihminen ikään kuin löytää edes yhden paikan, missä hän voi tämän niin kuin päällekkäisten kriisien ja mahdottomien pettymysten ja ahdistusten keskellä löytää jonkun paikan, jonka sylissä kirjaimellisesti vertauskuvallisesti hän voi rauhoittua, niin se on se, mitä kaivataan. Tämä
jotenkin heittona jokaiselle teistä ammattilaisista, että mikä se voisi olla. Ja mä luulen, että se saattaa olla kylläkin useissa tilanteissa valitettavasti ei omainen, vaan viranomainen tai joku, joka sitä niin kuin ammatillista tehtävää hoitaa. Tämä heittona. No toinen, mitä mun käsitykseni mukaan nuori kaipaa, on toivo. Ja toivoahan sisältyy semmoinen erityinen juttu. Tähän liittyy myös story, koska aikoinani mä yksien vaalien aikana kävin hyvin usein, en Kokkolassa vaan Hyvinkäällä, ja Hyvinkäällä oli semmoinen, olisiko se nyt ollut paikallinen K-marketti vai Lidli vai mikä siinä oli, mutta siinä oli iso parkkipaikka ja sen parkkipaikan yhdessä laidassa näkyi semmoinen niin kuin tumma hahmo, siis mies, joka seisoskeli siellä, ja mä kävin katsomassa vähän lähempää ja huomasin, että hän jakaa siis vaalimainoksia. Ja mä en koskaan puhunut hänen kanssa mitään, mutta jäin miettimään, että mitä hän tuossa on tapahtunut. Onko siinä tapahtunut niin, että hän on ensiksi ollut siellä K-marketin niin kuin eteisessä tai jossain, hänet on laitettu sieltä sitten sivuun ja sanottu, että tämä on julistusvapaa vyöhyke, että mene ja kauemmaksi ja huudettu vielä kauemmaksi. Ja lopputulos on se, että hän on jakamassa omia kuviaan, siis omia flyereita jossain siellä niin kuin, parkkipaikan kulmassa. Ja jäin ajattelemaan sitä, ja loskassa tietenkin, jäin ajattelemaan sitä, että mitähän ton kaverin päässä pyörii. Että jos toi päästää kerrankin mieleen semmoisen ajatuksen, että mitäs jos tämä onkin kaikki turhaa, niin jaksaisiko hän seistä siihen, murtuisiko hän siihen paikkaan. Jos hän ajattelee, että otin kesälomat jo tähän talveen sen takia, että saan tehdä, otin vähän ylimääräistä lainaa, että saisin niin kuin nämä hoidettua ja muutin kaikki ystävyyssuhteeni verkostomarkkinointisuhteeksi ja kukaan ei enää vastaa puhelimeen. Mitä jos tämä kaikki onkin turhaa? Hänhän murtuisi, hänen ajatuksensa on se, että vielä kerran, että voi kumpa, ikään kuin tämä kaikki niin kuin turha tässä palkittaisinkin jollain suuremmalla. Ja mä ajattelen, että tämä on myös niin kuin nuoren kysymys, että mikä hänen niin kuin loskassa seisomisensa horisontissa voisi olla se näkymä, joka hänelle lupaisi sen, ehkä ei sitä ministeriauton takapenkkiä, vaan jonkun muun ikään kuin ajatuksen siitä, että vielä kerran. Ja mä luulen, että tämä on myös aika olennainen juttu, joka on jotenkin niin kuin johdettavissa. Siis mä tarkoitan niin kuin ammattilaisten tai pedagogisen niin kuin kasvattajan niin kuin tehtävissä, hänen niin kuin auttamisensa sen toivon äärelle. Ei pelkästään niin, että toivon nyt tai että kyllä sitä toivoa on, vaan hänen niin kuin johdattamisensa siihen. Meillähän on aika paljon itse asiassa yllättävää tutkimusta, mikä on siis toivon voima. Et jos me katsotaan vaikka panttivankitilanteita, jossa ihminen on otettu siis määrättömäksi ajaksi johonkin siis täysin niin kuin ihmeelliseen paikkaan, niin kun selvitetään, että millä tavalla mielenterveydellisesti ihmiset sit siitä on niin kuin ikään kuin jälkeenpäin selvinnyt, niin nähtävästi on niin, että parhaiten ovat selvinneet ne, joilla on ollut niin kuin ajatus siitä, että no, että vielä kerran, että kyllä mä tästä jotenkin selviän. Jollekin se on voinut olla tämmöistä niin kuin partiolaismaista niin kuin selvittelyä, että mitä mä rupean nyt järjestelemään, jollekin ehkä jotain mielenharjoitteita, mutta että se ajatus siitä, että elämää on vielä niin kuin edessäpäin. Toivon erityispiirrehän on se, että sehän, jos uskomme antiikin filosofeja, ei kuulu niin kuin tiedon piiriin eikä tunteen piiriin, vaan niin kuin hyveenä tahdon piiriin, joka tarkoittaa sitä, että toivo ei ole niin kuin riippuvaista niin kuin asiantiloista tai todennäköisyyksistä. Et ihminen, joka on hyvin niin kuin, sanotaan tilastomatemaattisesti hankalassa paikassa, voi silti kokea niin kuin toivoa, voi silti harjoittaa toivoa. Tai ihminen, joka on niin kuin tunteessa toivoton, siis hän voi kokea niin kuin toivottomuutta, niin siitä huolimatta hän ikään kuin pystyy toivomaan. Ja sen takia mä ajattelen, että nuorten kanssa aika olennainen asia olisi kysyä, että mikä on se tapa, millä me toivoa johdetaan. Alttarin kysymyshän on siis yksi hyve kysymys. Meillähän on siis viisaus, kohtuullisuus, oikeamielisyys, rohkeus, usko, toivo, rakkaus. Kaikki on hyveitä. Alttarillakaan ei kysytä siis, että millä tilastomatemaattisella todennäköisyydellä te ajattelette nyt olevanne niin kuin yhdessä 5 tai 10 tai 5, kattokaa näitä käyriä, että tai että onko tämä tunteenpalo nyt aivan varma vielä 3 vuoden, vai kysytä tahdotko. Ja mä ajattelin, että
toivossa on ihan samasta asiasta kysymys, että me voimme ikään kuin samanaikaisesti niin kuin, jotenkin ehkä olla epätoivoisia ja tuntea epätoivoa, mutta kuitenkin päättää niin kuin olla toivon puolella. Vähän samalla tavalla kuin ihminen, joka voi pelätä vaikka korkeita paikkoja, voi samanaikaisesti ikään kuin tavoitella rohkeutta ja käydä pelastamassa jonkun ihmisen sieltä tai jotain muuta. No joo. Ja tämä on varmaan semmoinen ammattilaisten kysymys. Mitä tämä tarkoittaisi niin kuin nuorten johtamisen näkökulmasta, nuorten tukemisen näkökulmasta auttamisen? Turva ja toivo, ja se viimeinen on armo. No siitä voi ehkä mennä vielä niin kuin taaksepäin ja palata siis Mellunkylän ala-asteelle. Ja nyt puhutaan ehkä vuodesta 1981, jolloin mä olen ollut siis ensimmäisellä luokalla Mellunkylän ala-asteella. Ja siellä oli loistava opettaja, joka oli semmoinen aika väkevä luonteeltaan. Eli hän oli siis tämmöinen pohjalaisen kirkkoherran rouva, jo eläkkeellä olevan kirkkoherran rouva ja ruustinna. Ja hänellä oli semmoiset niin sanotut niin kuin turvalliset, mutta aika perinteiset otteet. Ja hän halusi opettaa esimerkiksi ihmiset niin kuin kirjoittamaan kauniisti. Ja kuinka ollakaan mun käsiala oli aivan hirveä. Ja se oli mulle kauhean vaikeaa. Ja mun äiti oli vielä samassa koulussa opettajana. Niin sitten siitä tuli semmoinen vähän kiusallinen juttu, että näin, eikö se opettajan poika nyt osaa kirjoittaa kunnolla. Ja kävi niin, että hän sitten antoi mulle kotitehtäviä, tämä ruustinna opettaja. Ja kävi valitettavasti niin, että eräänä päivänä ne kotitehtävät oli jäänyt tekemättä ja ei osannut siis kirjoittaa kauniisti eikä ollut edes tehnyt niitä kotitehtäviä. Joten mä jäin sitten sinne laiskan läksyyn tekemään niitä sitten koulun jälkeen. Ja mä muistan, kuinka mä yritin kirjoittaa ja sitten kävi niin, että eihän sitten tule mitään. Sitten kumittaa välillä, menee entistä sotkusemmaksi. Jossain kohdassa tulee jo tippa linssiin, se tippuu siihen ja kumittaa, tulee reikäkin siihen paperiin ja tuli aivan siis niin kuin hillitön ja toivoton olla sellainen pienen pojan, 7-vuotiaan pojan toivoton olla. Ja yhä edelleen muistan sen turvallisen, mutta väkevän opettajan niin kuin tulemisen tuot etuoikealta 15, sieltä luokan edestä sinne taaksepäin. Ja hän niin kuin nostaa kätensä ja ennen kuin mä ehdin niin kuin sanoa, mitä hän ottaa sitten niin vihkosta kiinni, mutta sitten hän kääntääkin sen sivun sillä tavalla niin kuin voimakkaasti ja sanoo, kokeilepa tältä uudelta puhtaalta sivulta. Ja mä ajattelen, että kun mä sanon, että nuoret tarvitsevat armoa, niin se on myös niin kuin olennainen juttu, että meillä on ihmisiä, jotka ovat valmiita kääntämään sivuja ja sanomaan, että kokeile tästä. Ei niin kuin koko tämä maailma on, että yrittää kääntää niitä vanhoja sivuja niin kuin toiseen suuntaan. Sanoa, että täältä löytyy kuule kaikenlaista niin kuin sotkua. Vaan yrittää sanoa, että kuule kokeile tästä ja yritä aloittaa tältä niin kuin puhtaalta pöydältä tai puhtaalta sivulta, vaikka siellä sitä kaikenlaista suttua niin kuin taustalla onkin. Ja mä ajattelen, että jos joku, niin erityisesti nuori kaipaa sitä, koska nuoren elämään kuuluu niin kuin kehitystehtävänä hölmöily ja ymmärtämättömyys ja lyhytjänteisyys ja ties mikä, niin kuin tämä ammattilaisporukka tietää paljon paremmin. Ja silloin tarvitaan sitä, että on joku, joka niin kuin paitsi luo turvaa, joku, joka luo toivon perspektiiviä ja horisonttia eteenpäin, mutta myös armoa, uusia alkuja yhä uudestaan. Näillä sanoilla, hyvät ystävät, kiitoksia tästä. Kiitos. No. Kiitos Teemu, aivan valtavan mielenkiintoiset henkilökohtaiset tarinat ja tärkeistä aiheista, turvallisuudesta, toivosta ja armosta. Ne kuuluu tämän päivän elämään. Me tarvitaan, niin kuin mä sanoin, mielettömässä tulevaisuudessa on juuri noita elementtejä. Mä seuraan Twitterissä sua ja muitakin hyviä sanankäyttäjiä. Mutta siellä on myös uskontotutkijat Sini Mikkola ja Suvi Saarelainen. He ovat varmaan seurannut, he kuvas viime viikolla niin kuin milleniaalien, eli juuri näiden nuorien kirkkoa. Ja jako siitä sitten Twitterissäkin ajatuksia. Ja heillä oli mun mielestä tämmöisiä, sulla oli kiva turvallisuus, toivo ja armo. Heillä oli tällaisia samoja sanoja kuin etsijyys, uskonnottomuus, toimijuus, yksilöllisyys, arvot ja monimuotoisuus. Mitä sä ajattelet niin kuin niistä? Oletko sä tutustunut siihen ja mikä mua erityisesti kiinnostaa, niin millainen se uskonnoton kirkko nyt siitä olisi? Ja onko se jotain, joka ehkä kutsuisi näitä nuoria sitten milleniaaleja enemmän?
Toivottavasti sellaista ei vielä tule niin. Uskonnoton kirkko, koska mä ajattelen, se olisi aika erikoinen. Mä ajattelen, että tuossa varmaan kuvastetaan sitä, minkälainen se maasto on, jossa kirkko toimii. Mm. Ja mä ajattelen, että kirkon tehtävä on tietenkin yrittää ikään kuin pysyä niin kuin uskollisena omalle tehtävälleen ja olemukselleen, mutta myös ymmärtää se maasto, missä ollaan. Ja tietenkin nyt on hyvä muistaa, että milleniaalit, josta toi kertoo, niin on jo aika vanhoja ihmisiä. Mm. Ja kirkossahan on se haaste, että kun me puhutaan nuorista, niin me usein puhutaan 40-vuotiaista. Ja milleniaalit saattaa olla 30-40-vuotiaita. Ja mä ajattelen, että sillä tavalla samanaikaisesti meillä on niin kuin rippikoulussa se porukka, josta meidän pitää olla kaikkein kiinnostuneimpia, koska siellä sitten meillä on ensinnäkin varmaan 80% väestä yhä edelleen, siis ikäluokasta, käy sen riparin, ja siellä on varmasti paljon sitä porukkaa, jota pitäisi nyt ikään kuin kuulla ja kasvattaa myös niihin kirkon tuleviin vastuutehtäviin. Mm. Ei niin, että me unohdettaisiin 30-40-vuotiaat, mutta toisaalta myös niin kuin muistettaisiin, että siellä on vielä paljon niin kuin ikään kuin nuorempi kokonainen yksi sukupolvi. Mm. Mutta mä ajattelin, että toi on erittäin kiinnostava tutkimus sinällänsä, koska tällä alueella, me olemme siis täällä Vallilla Kallioalueella, niin täällähän juuri toi porukka, sanotaan 30-vuotiaat, korostuu ja kyllä kirkolla on niin kuin paljon tehtävää, että me osataan avata kanavaa heidän kanssa. Silti mä ajattelen, että vaikka he ei ole enää nuoria, korkeintaan kirkollisesti, niin mä ajattelin, että kyllä ne samat asiat, ne turvan, toivon ja armon kysymykset myös niin kuin heitä koskettaa. Ehkä kyllä. Meilläkin on jotain niihin sanottavaa. Joo, kyllä. Oi, kiitos vielä kerran, kiitos. Teemu Laajasalo. Kiva, kun tulit. Kiitos. Kiitos.